Tässä on tähän mun Sonyin on tullut tämmönen vika. Tää on se mun kakkoslevysoitin, mitä mä käytän aina välillä. Ja siinä on tullut semmonen vika, tai se on ollut siinä jo vähän aikaa. Et se ei kyllä soittamiseen eikä kuunteluun, se ei mitenkään haittaa. Mä oon huomannut, että se ei sammuta tätä, kun se pitäisi automaattisesti sammuttaa, vaikka tää ei ole täysautomaatti levysoitin. Tää vaan niinku itsestään kyllä tulee tuolta pois, sit, kun se levy loppuu, mutta se ei ole niinku toi toinen levysoitin. Tää täällä, kun se pitäisi mennä tuohon telineeseen, se heittää sen tuolta aina tolleen pois. Jostain syystä. Se tulee noin tuolta pois. Se on ihan sama, jos mä se ei vaikuta enää sen jälkeen, kun se on ihan tässä vaan. Nyt kun se tulee tähän, niin vaikka mä otan tuolta ton painon, mä nollaan sen, niin ettei se paina mitään. Nyt olla vähän varovainen nyt, ettei se lyö tuohon levyyn, mutta tolleen, kun mulla on vasen käsi tässä se kamera, niin tolleen, ja mä lasken sen niin, että se on nyt vapaana tuossa kelluun. Niin nyt se ei ole minkään telineen päällä. Niin tosta kohdassa se ei enää yhtä, se kelluu nyt niin kuin painottomana siinä tasapainossa. Tolleen. Se vääntää nyt vähän, kun mä en ottanut tuota antiskating tuolta pois. Se pitää nollata. Se on sen takia tuo antiskating, että se kontrolloi sitä, että mihin suuntaan tämä niin kuin menee. Et nyt vaikka se on tuossa levyn päällä, niin se ei oikeastaan siihen, se vähän heiluu siinä, mutta nyt se jää kellumaan tuohon irti tuosta levystä. Se on niin kuin ihan tasapainossa, nyt nollapainossa. Et se ei koske tuohon siinä yhtään painoa nyt tuossa neulassa, kun mä otin sen pois. Ja tuolta jos mä käännän antiskating nyt tonne, pistää vähän siihen painoa, niin tää lähtee tonne niin kuin takaperin. Heti lähtee itsestään liikkumaan sinne päin. Tälleen. Vaikka mä koske siihen. Noin. Mut se ei mene tonne telineeseen. Siellä on joku pitää sitä vastaan nyt. Ei se pitäskään tällä mennä, mut tää antiskating on just sitä varten, että se tämä ei väännä tonne päin eikä se väännä takaperin, että se pysyy ihan keskellä uraa. Et jos siinä on liian vähän, se vääntää sitä uraa tonne päin tai tänne päin. Et sen just huomaa niin kuin tässä hyvin, että kuinka se lähtee, kuinka se lähtee liikkeelle, jos mä tuolta vähänkin lisään, niin se lähtee tulemaan takaperin. Mä voin kontrolloida, miten se menee. Joo, silloin kun se on ihan oikein, niin se pitäisi olla ihan kohdalla, että toi niin kun mä pistän ton nyt kiinni, ettei se heilu tossa. Niin tuolla mä pistän nyt tonne se paino, mikä mulla on ollut semmonen 1,5 g/7 g/8 suunnilleen. Ja toi antiskating tuolla, se pitäisi aina olla samassa, että silloin se ei väännä kumpaakaan suuntaan, niin se on nyt suunnilleen siinä. Mä en nyt näe kaikkia tässä samaan aikaan, mutta nyt kun mä otan tän pois, niin toi taas hyppää tosta tonne, tolla tavalla. Joo, se ei pysy tuolla. Se tulee aina toho. Ja mitä siinä käy, kun tää tulee levy täällä loppuun tällä tavalla. Mä laitan sen tonne loppuun nyt. Noin, nyt kun se lähtee, niin se kyllä sammuu ihan normaalisti. Se tulee takas. Noin. Nyt se vielä nykäsee sen tonne tolleen tiukasti. Nyt kun se laskee sen, niin se hyppää toho. Mistähän toi johtuu, et mulla on toi, mä otin ton service manualin tuolta netistä, mä näytän kohta, et se on aina kun se menee tohon, levy loppuu tolleen, niin se tulee takas. Se vetää oikein, napsauttaa sen tonne tiukasti, mutta sit se laskee, se putoo noin. Ja sit se tulee tohon kohti. Sit tän jälkeen se ei enää väännä sitä mihinkään, se on ihan tossa vapaana, et se on vaan toi yksi kohta tuolla, kun se työntää sen noin. Et mä en tiedä sit mikä siinä on, et tosiaan se ei vaikuta mitenkään tähän soittamiseen, että sen voi ihan normaalisti soittaa tässä. Sille siihen, mutta toi on vaan, että kun se aina tulee noin, niin tää ei automaattisesti sammu, se siinä on, että se täytyisi saada korjattua nyt jollain. Joo, pannaan se nyt kiinni sinne ja katsotaan tuosta manuaalista, jos siinä on jotain. Tässä on tää, kun mä otin netistä ja tommosesta paikkaa. Mä oon ollut vuosia, tässä jo vissiin 15-10 vuotta ainakin kuulunut tähän tämmöiseen foorumiin, että tää on yksi suurimpia ja täältä saa kaikkiin tiedot levysoittimista ja tossa on se mun USA-Kanadan malli PS3300, just mikä tämä on, Sonyn. Siinä on muuten, mä huomasin, että siinä on tää soitin painaa noin 8 kiloa, toi Pioneer painaa 10 kiloa. Tossa on 6 wattia power, menee siitä, tossa Pioneerissa menee 7.
on niillä pikkusen niillä on eroa, mutta ei mitään. Sitten tässä ei ole ikinä tullut tuota neulaa mukana. Tämä on tosiaan tähän toi serviceman oli. Sieltä saa kaikki nämä alkuperäiset manuaalit ja ohjekirjat, servicemanit, kaikki saa ilmaisiksi sieltä. Mä ajattelin, että tossa on tommonen. Siinä on tommonen ruuvi, että siellä, siinä on heksakaan pää. Mä jo katsoin, se pitää, täällä oli tota, miten se käännetään ylösalaisin pohja auki, siellä on 5 ruuvia ja pääsee käsiksi tuohon, sitten se pitää panna pystyyn ja lautanen takas. Ja sitten pääsee käsiksi tuohon, että jos se johtuu tosta, että toi työntää sitä. Kun mä en muuta täältä oikeastaan löydä kuin tämän. Et. Tai jos siellä on joku sitten semmonen, että mä en tiedä, se täytyy avata ja se täytyy katsoa. Tuon mä tsekkasin, nämä on ihan okei. Siinä on neula ja levy välissä, siinä on just toi 4-, se ei ole niin hirveän tarkka, 4-10 millimetriä. Et kun se siinä välillä on, niin se on okei. Se on ihan kohdalla. Toi microswitch toimii ihan täysin hyvin, koska se heti kun levy menee loppuun, niin se tulee takaisin, että siinä ei ole mitään vikaa. Se on ainoastaan tämä, että kun se palautuu, niin jos se olisi tosta, mä en tiedä. Täytyy aukasta se, jos sieltä näkyy, että siellä on jotain ihan selvää semmoista. Se on, se ei ole iso juttu, otetaan se tuohon korjauspöydälle ja käännetään se ylös alasin ja katsotaan, mutta ei tänään, ehkä huomenna. Noi kaikki nopeudet se pitää oikein hyvin, se ei heitä yhtään eikä vaihtele nopeus missään. Toi strobe-valo tossa, tai nopeus pysyy kaikki, tässä ei ole mitään muuta, oikeastaan mitään muuta vikaa tässä ei ole, kun nyt on toi tommonen noita, mä en tarvitse, kun niissä ei ole mitään vikaa, mutta siinä on muuten toi Jacksonin levy, tää on semmonen ikivanha. Suomessa joskus saanut joululahjaksi 70-luvun alussa. Et se on jo sen verran huono kunto, niin mä panin sen tohon, että mä voin sen kanssa leikkiä, että jos sattuu, ettei tuu mitään. Joo, tommonen. Mutta se siinä on nyt kuitenkin vikana, että tosta se, heti kun ton ottaa tosta pois, niin toi tykkää tuolta, niin kun se ei tahdo pysyä tuolla, että se tahtoo hypätä tolleen tohon. Tolleen. Se joku niin kuin sitä, ihan niin kuin jousi tai joku siellä, tai joku työntäisi sitä tosta pois. Se on niin lähellä, mutta se kuitenkin, että se vähän se hyppää tostet. Se täytyy nyt saada selville, mikä siinä on. Ei se nyt niin tarkkaa ole, kun ei se tosiaan soittamiseen. Mä tällä vähempi soitan, että ehkä 10% ehkä tällä soittimella, mutta olisi hyvä, että jos sen tietäisi, mikä siinä on. Mä pistän muuten tämän levyn tuohon toiseen soittimeen ja mä näytän, kuinka se pitäisi toimia tuossa Pioneeris. Nyt mulla on tää levy tässä toisessa mun ykkössoittimessa, tämä Pioneerin PL530. Tämän mä ostin silloin paikallisesti ja mä sain tämän hyvin halvalla. Mä pistin silloin netti-ilmoituksen, että mä etin tämmöstä vanhempaa laadukasta levysoitinta. Ja joku vastasi ja sit sain tämän ja se antoi vielä ihan mukana tota uuden tommosen neulan. Tuon Audio-Tekniikan AT-125, siinä on toi suojus tossa, mä pidän sen tossa noin, niin. Joo, se tuli mukana tässä, tää oli avaamaton vielä tää laatikko, että sitä ei ollut koskaan käytetty, ja tuolla on se vanha neula, mikä siinä oli tossa, toi musta. Ja tuo toinen on vissiin sieltä saksalaisesta tuolta levysoittimesta, mutta tommonen. Siinä tuli kaikkia näitä neulanpuhdistusaineita ja muita, mitä mä oon. Mä kerran koitin tuossa Sonissa niitä ja sitten näitä harjuja tuli ja kaikkia, mutta niin mitä mun piti tästä näyttää oikeasti, että kuinka tämä, miten toi Sony pitäisi toimia, tai kaikkihan tietää, miten se pitäisi toimia, mutta niin kuin, että tämä toimii niin kuin se pitäisi. Et pistetään se nyt tosta ensin toi päälle. Tämähän on täysautomaattinen, että tässä ei tarvi mitään, olisi tarvinnut mitään muuta, mutta mulla on nyt se tuolla, se on manuaalilla, että mä voin tosta kontrolloida sen ja mä vien sen tonne loppuun tolleen, että se lähtee tulee sieltä takas. Tolleen. Mä en tiedä lähtikö se jo tosta kohti, mutta jos ei lähde, niin mä voin sen vetää takas. Tai jos pannaan se alas, annetaan se mennä itsestään tosta loppuun. Ja noin, nyt se menee sinne levyn loppuun. Nyt se nousee sieltä. Tolleen ylös. Nyt se tulee takas. Nyt se pitäisi mennä kuin Citroenin jousitus hyvin pehmeästi tuohon telineeseen. Noin. Ja se ei hyppää siitä mihinkään, se on nyt siinä. Ja nyt tuolta voi panna ton vaan kiinni tohon noin. Noin. Ja se on siinä. Tolleen se pitäisi toimia, niin kuin tämä Pioneer toimii. Et se, vaikka tää on irti, ja se pitäisi tuolta mihinkään hypätä tolleen. Ja mulla on tosiaan noi painot on ihan tossa, mitä ne suosittelee tähän neulaan. Suunnilleen samat, mitä toi Ortofonin neula on tossa Sonissa. Et
1,5-1,7 vai 8 gramman välillä, ja toi anti-skating on tuolla ihan suunnilleen samassa, missä toi painokin, et ei se väännä eikä vedä sitä sen enempää. Joo, tässä muuten kaikki toimii, ja tässä on vissiin nopeuskin on ihan kohdallaan, et vaikka tää on sieltä 70-luvun joskus puolivälin, niillä paikkeilla vähän jälkeen, ehkä 76-87, en ole ihan varma, mutta mulla on tähänkin muuten kaikki manualit, ja noin mä otin tuolta netistä service manualit, ja niin kuin näette, nopeus pysyy ihan paikalla, se ei heitä mihinkään tuossa noin. Silloin kun noi punaiset viivat ei liiku tuonne kumpaankaan suuntaan, niin tuossa on ne hienosäädöt, että jos ne liikkuu, kun mä käännän vähän tästä, ne lähtee liikkeelle. Nyt ne lähtee tonne päin. Nyt jos ne olisi tolleen, kun panee levyn päälle, niin nyt se pyörii väärää nopeutta. Sitten tosta pitää se niin kuin hienosäätää toi pits tohon, että niin kauan, että mennä tonne toiseen suuntaan, että ne pysähtyy. Jos se menee liian paljon, niin se voi mennä tonne takaperin noi viivat tolleen liikkua. Nyt ne on aivan, silloin kun ei liiku yhtään mihkään. Nyt se on ihan kohdalla se nopeus. Joo, tää on hyvä soitin, tää on tosi laatusoitin. Tää on täysautomaatti, siinä on kanssa manual control, millä voi, siinä on kolme nopeutta. 78 tässä ei oo, eikä tarvii ihan semmosia enää mistään saakkaan, mutta joo, koitetaan vielä kerran, tohon mä lasken sen tuolla, tästä näin niinku tohon levylle jonnekin kohtaa vaan ihan summassa, ja se laskee hienosti siihen. Nyt se sois, mutta mulla ei ole tietenkin ääni siinä kuin YouTuben takia, mutta jos mä nyt, tossa on muuten vielä tommonen repeat, että jos mä haluan soittaa uudestaan ton levyn, niin painaa ton vaan alas niin kuin silleen, niin se ei, soittaa se niin monta kertaa uusia kuin ennen kuin sen pysäyttää. Ja pysäytetään se nyt tosta, ja mä muuten pistin ton starttoon, ne kirjaimet on liian isot. Mä en löytänyt sieltä pienempiä, mä otan ne pois heti kun mä löydän pienemmät. Ja mutta se alkuperäinenkin, siinä on tommonen musta tausta tossa startissa, ja ne on semmosia tarrakirjaimia, kun mä löysin tuolta alakaupasta. Ne mä otan pois, mun täytyy etsiä semmoset pienemmät. Mutta siinä on ollut tommoset, just tommonen musta pohjana, sen takia mä ajattelin, että noi vois sopii tuon, kun niissä on. Siinä ei ollut ikinä tommosia kuin noi on. Siinä oli erilaiset kirjaimet tässä starttinapissa, mitä mä katsoin YouTubesta videoita. Niin. Mutta noi on helppo tosta ottaa vaan irti ja panna vähän pienemmät siihen, kun mä löydän. Niin. Siitä ei, se ei nyt ole mikään vika. Ja tää kotelokin on muuten hirveän hyvässä kunnossa tää. Ne mitä mä oon nähnyt eBayssä myynnissä kovalla hintaa, 3-4-500 taalaa lähellä jotku, niin ne ei ole lähelläkään edes näin hyvässä kunnossa nämä kotelot, mitä tässä on. Et niissä on monissa on semmosia isoja, ja noi kannet on ihan naarmuuntuneita tai semmosia räkänneitä. Mulla ei mitään vikaa, paitsi että tuolla ei ole alkuperäiset sarannat, ei kuulu tähän, mutta se nyt ei mua merkitse mitään, kun en mä oo tätä myymässä. Niin se toimii hyvin tässä, kaikki toimii, se jää tolleen mihin vaan, ja se voi panna kiinni ja toimii hyvin, niin se saa olla. Kelpaa mulle. Ne muuten, tuo kansi maksaa 100-150 taalaa suunnilleen, plus postimaksu monta kymppiä, et jos tilaisi uuden kannen, jos se olisi niinku kräkännyt. Ton tänkin sai, mä saisin vielä kirkkaammaksi tämän semmosilla, millä auton niitä etuvaloja, niitä, onks monissa on niinku muovisia niitä, tai tämmösiä, niin millä niitä kirkastetaan, kiilotetaan kuulemma. Tässä on vähän tuommoista vielä semmoista pientä naarmua vähän, niin tämän saisi ihan lasi niin, kuin niin kirkkaaksi, että hommaisi semmoista. Mutta ei se haittaa tässä nyt isompaa. Ja joo, mitä mun piti näyttää, että niin, kun pysäytetään tämä, niin katsotaan miten tämä menee täällä takaisin. Noin. Nyt se pitäisi mennä sinne ja pehmeästi niin kuin Citroenin jousitus sinne paikalle. Tuolla tavalla. Nyt se on ihan siellä kiinni, eikä se tuu sieltä yhtään ulos. Nyt se voi panna tosta vaan kiinni taas noin. Niin se on siinä. Jos oikein tarkka haluaa olla, niin tonkin voi panna alas, mutta siitä sen voisi unohtaa ensi kerralla, niin ei silloin mitään. Joo, tää toimii hyvin, ja vielä kun saatais toi tossa, toi Sony nyt tossa korjattua, toi jollain tavalla, niin sit toimis molemmat. Eiköhän se saada, eiköhän se onnistu, ja jos se ei onnistu, niin eihän se soittamista mitenkään haittaa, että se vaan, että täytyyhän se aina tulla sammuttaan, kun levyn tulee vuottaan pois sitten, niin sammuttaa, sitten sen pistää siihen lukkoon, niin sittenhän se pysyy. Et joo, mä laitan nyt tämän pois ja rupean tässä juomaan kahvia. Joo, joku voi katsoa tämmöisen tuolta
eBaystä tämmöisen levysoittimen esimerkiksi, Pioneer, ja toinen ehdottomasti hyvä levysoitin on toi Technics. Ja Denonikin on hyvä, jos on niitä vanhempia malleja. Ja niitä on monia hyviä muita. Sony on ihan hyvä, vaikka se ikinä on ollut niin saanut niin paljon nimeä kuin esimerkiksi Technics tai Pioneer tai nämä. Mutta ei siinä mitään, Sony on ihan hyvä kanssa. Näistä mikä vaan voittaa tämän päivän. Ne ainut merkki, mitä mä en suosittelisi, ne on ne Grassley semmoset. Grassley tekee niitä monilla nimillä Kiinassa ja monilla merkeillä ja myy niitä uusina ja monet niistä on kalliitakin jo mun mielestä siihen nähden, että ne ei ole mitään muuta kuin Kiinan roskaa. Tämmönen, jos joku löytää tämmöisen 70-luvun levysoittimen, on se melkein mikä vaan, niin se on parempi kuin yksikään niistä uusista, missä on USB-connectionit mukana niin kuin kiinalaisista, niistä Grassleista ja niitä on muitakin. Mutta Grassley melkein useimmat tekee niistä eri nimillä vaan. Joo, ettikää tämmöinen 70-luvun kunnon vehkeet, niin, joka semmoisella joskus semmoisella uudella, jos ei se ole mikään tuhansien dollarien levysoitin, niin tulee pettymään. Sen takia varmaan monet pettyy näihin levyihin, kun ne luulee, että ne rätisee ja ritisee. Ja niin se on huono ääni. Se johtuu siitä, että se levy on naarmunen, huono neula. Ja siitä, että ne soitetaan jollain huonolla levysoittimella. Niin, ja ehkä huonolla kaiuttimella. Niin siitä johtuu se, että minkä takia ne, joku voi ajatella, että ei niissä ole hyvä ääni. Näissä on tosiaan, nämä soi pehmeämmin ja mukavammin kuin soi yksikään CD. Mä en ole CD:tä muuten soittanut. Mä just soitin tuossa äsken nämä CD:tä ja mä huomasin heti, että onpas siinä ihan erilainen ääni. Ei ollut yhtään semmoinen niin mukava korvaa kuin mitä mä oon tässä, kun mä oon jatkuvasti näitä levyjä nyt soittanut tässä jo pitkän aikaa. Niin nyt pistin tuommoisen CD:n, mä ajattelin, että koitetaan sitäkin tuossa välillä, kun mä näitä levysoittimiakin tässä puhdistin ja laittelin. Niin se soi ja sit soitin tosiaan tuota kasettia tuossa. Niin. Joo, kannattaa hommata tämmöinen kunnon levysoitin ja niin tää vinyylilevyt muuten, ne on tehnyt hirveän nousun viime vuosina. Et myynti on noussut monta sataa prosenttia ja melkein kaikki artistit ja kaikki on ruvennut julkaiseen nykyään näitä vinyylilevyjä. Että se on, kaikki muut noihän on kaikki videokaupat ja tämmöiset CD-kaupat, nehän on kaikki mennyt jo konkurssiin pitkä aika sitten. Että tietysti noi, mitä noi MP3 ja tommoset mitä saa, niin nehän nyt tietysti on enempi suosittuja vielä tänä päivänä, mutta se on sitten eri juttu. Mutta kuitenkin nuoretkin on löytänyt nämä levyt ja levysoittimet, että näissä on jotakin sitä, mitä ei ole noissa MP3-soittimissa ja näissä tämmöisissä nykypäivän vehkeissä. Niissähän sulla ei ole mitään kädessä eikä tosiaan ole mitään. Sulla on vaan semmoinen faili tuolla jossain. Kukaan ei oikeastaan monta kertaa tiedä, kuka se edes se artisti on ja kenen levy se on, kun ne kuulee ne vaan, että tuossa on hyvä kappale, otetaan se, ladataan se tuonne puhelimeen ja kuunnellaan sitä vähän aikaa, sitten se hävitetään. Joo, nämä on hirveässä nousussa. Mulla on monta paikkaa, mistä mä saan koko ajan e-mailin ja kaikki huippuartistit ja kaikki vanhat levyt on nykyään 70-luvun levyistä, ne on kaikki uudestaan julkaistu, ettei tarvi ostaa vanhoja levyjä, että on saatavilla niinku uusia LP-levyjä. Kaikki noin Deep Purple, kaikki Black Sabbath, kaikki mitä mullakin on semmoiset suosittut ollut, niin kaikki on saatavissa nyt uutena, uusina painoksina ja LP:nä. Että ne hinnat on vähän korkeita, että ne vaihtelee siinä 15-30-40 välillä riippuen mikä levy on. Ja monet niistä on 180 grammaa, ne on hirveän hyvä äänisiä, parempia ehkä kuin ne alkuperäiset vielä. Joo, en tiedä. Tässä oli muuten vielä yksi tinkse, kun mun piti näyttää, että mikä on mun mielestä tai kaikkein paras tapa puhdistaa toi neula. Niin se on tämmönen Mr. Magic tämmönen. Ne pitää olla ihan uusia, näitä saa ostaa tämmösiä, nämä on semmosia, kun pyyhitään jotakin. Mä en tiedä, mitä näiden oikein tarkoitus on, mutta se pistetään tonne neulan alle ja se neula vaan pudotetaan tohon. Pari kertaa pudotetaan tohon. Mulla on nyt se telineeskin, tää on vähän paksu, se ei mahdu tonne alle, mutta jos mä otan sen irti tuolta, niin se kyllä, tää mahtuu just tää paksuus tohon mun neulan alle. Mut sen voi leikata kapeammaksi, sen voi pistää tuon lautasen päälle, mihin vaan niin, ettei se neula ota siihen kiinni, että se on vähän alapuolella. Ja sit se pudotetaan siihen pari kertaa, niin se, tässä on semmoisia ihmeellisiä koukkuja tai semmoisia jotain hukkeja, että se, siihen tulee monta kertaa, jos vähän enempi on soittanut muutaman kerran, siihen tulee semmoinen ruskea, se puhdistaa tuon neulan ihan täysin.
mutta sitä ei saa yhtään vetää tälleen sivuttain eikä mihkään. Et se vaan laskee suoraan se neula tohon ja suoraan ylös pari-kolme kertaa edestakaisin ja lähtee kaikki lika pois. Tämä on ehkä kaikkein paras tapa, mitä mä näin tämän YouTubessa. Monet niin kuin suositteli tätä ja se, että ei niin kuin tämmöisiä, no kyllähän nämä nesteetkin ja harjat toimii, mutta tämä on jonkun näköinen tämä Mr. Magic tämmöinen, että mä en tiedä mitä cleanousta varten tämä sitten on, mutta sen kun panee tuonne alle ja pudottaa sen tuohon pari kertaa, niin mä oon koittanut sitä monta kertaa ja siihen tulee ihan muutaman soittokerran jälkeen, vaikkei mun levyt niin likasi on, niin aina niihin tulee semmoista, että tulee vähän jää tuohon. Se jotenkin tuossa on sellaisia pieniä hukkeja, mitkä ottaa siihen neulaan ja ne ei niin kauan kuin ei sitä väännä sivuttain yhtään eikä tälleen, että niin neulaahan ne ikinä ei saa sormin, ei saa koskea tuonne, että se on niin pieni ja se pää siinä, että se helposti menee rikki, lähtee irti tai jotain. Joo, ei mulla sitten tässä muuta, että eiköhän tässä ollut tämän päivän nämä levyasiat, että nyt vaan kaikki takas ostamaan vanhoja vinyylejä kaivamaan sieltä ullakoilta ja ruvetaan kuuntelemaan kunnon musiikkia tässä.